Olen aikaisemmin kyllä joskus toiminut aikuissosiaalityössä sosiaalityöntekijänä tuolla Hämeenlinnan kaupungilla, mutta olen jo tuossa viime vuoden alusta saakka ollut pakolaisten vastaanoton johtava sosiaalityöntekijä Hämeenlinnan kaupungilla. Tämä menetelmä, mistä nyt puhun, niin se on käytössä aikuissosiaalityössä ja nyt sitä ollaan sitten kehittämässä tuonne pakolaisten vastaanottoon. Mulla aiheeksi tässä määriteltiin silloin alussa tuo dialogisuus ja holistinen kohtaaminen maahanmuuttotyössä, ja mä sitten lähdin siitä sitten määrittelemään dialogisuutta ja holistisuutta, mutta sitten vielä tarkemmin kompassimenetelmä, joka on Hämeenlinnan kaupungilla käytössä, niin siitä on tarkoitus puhua esimerkkinä. Ja dialogisuuden sitten mietin, että miten sen voisi määritellä. Eli sitten määrittelin sen näin, eli kahden ja useamman toimijan välistä vuorovaikutusta, jossa peilataan ja vaihdetaan ja sovitetaan erilaisia ajatuksia, käsityksiä ja mielenrakennelmia toisiinsa nähden ja yritetään etsiä yhteistä näkökulmaa vuorovaikutuksen kohteena oleviin asioihin, erottaa eri näkökulmia toisistaan ja sovittaa kunkin toimijan positiot uuteen kokonaisuuteen. Ja holistisuuden sitten mietin, että se on tosiaan kokonaisvaltaista lähestymistapaa, jossa asia tai ihminen kohdataan mahdollisimman kokonaisvaltaisesti, että tuttua sinänsä. Ja maahanmuuttotyö olisi siis optimaalisimmillaan. Se olisi hyvä, että se olisi dialogista ja holistista. Ja ulottuvuuksia siinä on useita, eli se on yksilön kohtaamista, se on kulttuurien kohtaamista, se on konstruktioiden kohtaamista ja se on rakenteiden kohtaamista. Ja meillä on Hämeenlinnan kaupungilla tämmöinen kompassimenetelmä käytössä, mä kerron kohta siitä tarkemmin. Ja se on kehitetty tukemaan palveluohjausta ja palvelutarpeen arviointia, elämäntilanteen kartoitusta ja verkostoyhteistyötä kuntoutuksessa, sosiaalityössä, perhetyössä ja erilaisissa aktivointiin ja työllistymiseen liittyvissä ohjauspalveluissa. Ja siinä on mukana sit tarvittaessa tämmöinen palvelukytkentä eli ohjaus tiettyihin palveluihin. Eli se yhdistää tämän asiakkaan arvioinnin eli sen elämäntilanteen ja siihen liittyvän arvioinnin ja sitten ne palvelut toisiinsa, eli sen palvelupolun rakentaa. Ja kompassi on testattu myös maahanmuuttaja-asiakkaille ja kehitteillä on nyt tämmöinen kotokompassi maahanmuuttajataustaisille ihmisille. Ja toivottavasti toi näkyy. Eli tässä on käytännössä kerrottu nämä kompassin eri osa-alueet, eli siellä on mukana työllisyys, terveys, psyykkinen hyvinvointi ja toimintakyky, arjen sujuvuus, talous, osallisuus ja sosiaalinen tilanne ja osaaminen. Eli noita kokonaisuuksia sitten käydään läpi siinä. Ja niin kuin näette, niin siinä on 1-5 voi antaa niin kuin ikään kuin pisteitä näistä eri osa-alueilla. Ja tämä perustuu lähtökohtaisesti niin kuin henkilön itsearviointiin, mutta maahanmuuttajatyössä ollaan mietitty sitä, että se voisi olla myös vielä enemmän niin kuin vuorovaikutuksellisempi, eli yhteinen, koota niin kuin yhteen käsityksen siitä erityisesti niin kuin kotoutumisen näkökulmasta. Ja palvelutarpeen arviointi muistuttaa jonkun verran niin kuin näitä kokonaisuuksia yhdessä. Ja, no sitten noista jokaisesta kohdasta, eli esimerkiksi työllisyydestä, niin siinä on rakennettu kysymyksiä, joihin vastataan pisteytyksellä myös. Ja sen lisäksi siellä on vielä avoimia kohtia, sitten, mihin voi täydentää sitten vastauksia näihin kysymyksiin. Ja tässä on esimerkki yhdestä osa-alueesta, eli tuosta psyykkisestä hyvinvoinnista ja toimintakyvystä. Ja siellä on yhtenä tämmöisenä osa-alueena sitten tämmöinen olen tarmokas ja luotan mahdollisuuksiini. Eli kuten huomaatte ehkä kysymyksen asettelusta, niin se on tämmöinen eteenpäin vievä ja sillä yritetään niin kuin rakentaa sellaista jotenkin tulevaisuutta hyvässä mielessäkin. Ja sitten siellä on tämän osa-alueen sisällä sitten useita erilaisia kysymyksiä. Eli tuolla on lähinnä, mun täytyy ihan itse katsoa tänne päin. Eli luotan itseeni, olen tarmokas, lähi-ihmissuhteeni ovat kunnossa. Minulla on elämässäni asioita, joista tulen iloiseksi ja keskittymiskykyni on hyvä. Ja sitten lisäksi täällä on avoimet kohdat, joihin voi täyttää sitten
näistä asioista sitten erikseen. Ja sitten jos siihen kytketään tämä palvelukytkentä, niin sen mukaan sitten, miten tämä henkilö täällä sijoittuu esimerkiksi psyykkisen hyvinvoinnin ja toimintakyvyn osalta, niin jos hän saa vaikka sen, leikitään nyt, että se on se nelonen tässä, ja sitten täällä on ne, mihin käytännössä sitten se palvelupolku ohjaa, sitten, että minkälaisia erilaisia toiminnallisia vaihtoehtoja tässä tapauksessa on olemassa sitten Hämeenlinnan kaupungilla siinä palvelupolussa. Ja tähän on nyt koottu niin kuin tällä hetkellä meillä palveluissa näitä erilaisia ryhmätoimintoja ja muita aktiviteetteja, että mihin se palvelu voi kanssa näiden niin kuin julkisten palveluiden lisäksi sitten viedä. Että harrastustoiminnan piiriinkin voisi olla yksi tämmöinen palvelukytkentä sitten. Ja no sitten ihan, koska tässä on niin vähän aikaa, niin mä en tätä kalvoa sen enempää käy läpi muuta kuin, että periaatteessa se voidaan vaikka jonkun prosessin aikana tehdä alkuvaiheessa, välivaiheessa ja sitten loppuvaiheessa ja katsoa, että miten se tilanne on muuttunut. Ja esimerkiksi kotoutumisessa voi olla niin, että alkuvaiheessa on tämmöinen niin kuin niin kuin onnellisempi vaihe ja sitten myöhemmin vasta niin kuin aletaan sitten kipuilla enemmän, että siinä voi olla myös niin kuin suunta mihin päin vaan siinä polulla sitten. Ja minkä takia sitten on tätä kompassia otettu Hämeenlinnan kaupungilla kehitetty, niin ensinnäkin se toimii, niin kuin, no siinä on useita, tämä sähköinen alusta ei ole se ensimmäinen, eli siinä on ollut ajatuksena, että siinä on, se on keino niin kuin, nähdä henkilö aktiivisena toimijana. Ja tällä hetkellä se toimii tosiaan sähköisellä alustalla ja se oli aikaisemmin paperisena ja se ei silloin ottanut niin sanotusti kauheasti tulta monenkaan työntekijän kohdalla, mutta nykyään kun se on näppärä käyttää sähköisesti, niin se on sitten, sitä on otettu sit useissa palveluissa paljon käyttöön. Ja se toimii palvelutarpeen arvioinnin konkreettisena välineenä ja se jäsentää työntekijän työtä ja tukee vuoropuhelua työntekijän ja asiakkaan välillä ja mahdollistaa toimintaverkoston yhteistyötä silloin, jos siinä on tämä palvelukytkentä mukana. Ja se toimii asiakkaan elämäntilanteen muuttumisen välineenä, eli sitä voidaan käyttää niin kuin keinona sen asiakkaan tilanteen muuttamiseen, auttamiseen. Ja sitä voi myös sitä elämäntilannetta seurata, että miten se muuttuu sitä ajan kulussa. Ja se motivoi ja tuottaa rakentavan tavan lähestyä asiakkaan tilannetta, eli siihen kysymyksen asettelulla on tosi tärkeä merkitys tässä. Ja niin kuin mä kerroin tuossa alussa, että se on räätälöity kuntoutuksen, sosiaalityön ja elämänhallinnan eri osa-alueisiin. Ja kuroo yhteen näitä palvelujen pirstaleisuuksia, että esimerkiksi tuossa äsken oli Martat oli yhtenä ja sitten siinä oli muita näitä toimijoita, eli ei tarvitse sitten olla niin hajallaan niiden palvelujen, vaan ne on helpompi löytää tämmöiseltä sähköiseltä alustalta sitten. Ja tämä myös tuo näkyväksi kehitystarpeita, eli tämän menetelmän kehitystarpeita, eli tätä menetelmää jatkuvasti koko ajan kehitetään, ja sitten jos siinä huomataan, että siinä on jotain toimimattomuuksia, niin sitten siihen tehdään muutoksia. Ja se tuo myös esille niitä, että mitä niin kuin asiakkaat tuottaa palautetta siitä, ja mitä työntekijät sitten työssään minkälaiset työntekijät kokee sen työssään, niin sitä voidaan sitä mukaan sitten muokata. Ja tosiaan sitten sanoinkin tuosta palvelukytkennästä, niin sitä kautta se vahvistaa jo olemassa olevaa palveluverkostoa. Ja maahanmuuttajien käytössä tuo kompassi, niin sitä on jonkun verran käytetty. Ja se nykyisellään vaatii melko hyvää kielitaitoa. Ja tässä on punaisella on itse asiassa työntekijän kommentti, mä en tiedä kuinka hyvin ne mulle näkyy tosi huonosti tuonne pienelle näytölle, mutta teille paremmin tuohon isommalle näytölle, mutta tosiaan niin tulkin avulla voi sitten myös tätä tehdä tätä kompassia.
Ja on olemassa myös sellainen kuvallinen selkokielikompassi, jossa käytetään niin kuin kuvia ja numeroiden sijaan naama, tämmöisiä hymynaamoja. Mutta joskus se ei sovellu maahanmuuttajille. Et se riippuu ihan siitä, että mikä niin kuin asiakas kokee hyväksi, että se vähän senkin mukaan sitten valitaan, että mikä niin kuin asiakkaasta tuntuu luontevalta käyttää. Eli voi käyttää tätä selkokielistä kompassia, jos se on helpompaa sillä lailla käsitellä niitä asioita. Tai sitten numeroita, jos se on maahanmuuttajan mielestä itsestään niin kuin parempi tapa lähestyä asioita. Ja tietyt erityisesti maahanmuuttajia koskettavat kysymykset ei tule riittävän hyvin näkyviin tällä hetkellä. Että esimerkiksi perheen yhdistämiseen liittyvät asiat ja vaikkapa niin kuin tähän naapurussuhteisiin ja rasismin kokemukseen liittyvät asiat ei tule, jotka on niin kuin spesifejä maahanmuuttajille. Sitten toi kotokompassin kehittäminen, eli me ollaan nyt sitten tosiaan kotouttamisen menetelmäksi alettu kehittää myös tätä kompassia. Ja määräraha on siinä tällä hetkellä myönnetty tähän alkuvaiheeseen, eli sen käynnistämiseen. Ja se sisältää myös tämmöisen työpajatyöskentelyn, johon on tarkoitus kutsua sekä niin kuin asiakkaita että, tai maahanmuuttajataustaisia ihmisiä, että sitten työntekijöitä että verkostoja. Ja tämän kotokompassin tarkoitus on lähestyä asiakkaiden kotoutumista heidän omasta näkökulmasta, mutta kuitenkin niin, että se voisi mahdollisesti yhdistää siihen työntekijän näkökulman. Ja se on, siitä ollaan puhuttu, että se tulee jossain määrin olevan haasteellinen tehtävä, mutta näiden niin kuin yksittäisten kysymyksien kautta, että siellä voisi olla työntekijälle omia kysymyksiä ja maahanmuuttajille omia, mutta sillä lailla, että ne eivät loukkaa ketään niiden niin kuin että ne on sillä lailla niin kuin vuoropuhelunomaisia, että ne rakentaa sitä vuoropuhelua eikä heikennä sitä. Ja niin kuin mä tuossa alussa sanoin, että paperisena se oli, ei kauheasti ottanut tulta, mutta nyt siihen on alettu suhtautua aika myönteisesti tämän helppokäyttöisyyden takia. Ja tavoitteena on pakolaistyössä, että voitaisiin miettiä kompassin käyttöä niin kuin ensisijaisesti tämän arjen työvälineenä, eikä niinkään tämän kotoutumisen seurannan mittarina, mutta toki mietitään myös sitäkin että olisiko siitä siihen myös työvälineeksi. Että tiettyjen indikaattorien kautta tai tämmöisten niin kuin varianttien kautta voisi sitten kerätä tietoa vaikka eri osa-alueista, niin kuin vaikka siitä, että miten henkilö kokee tulevansa kohdelluksi täällä Suomessa. Ja tavoitteena on, että tässä kompassissa että vähennettäisiin päällekkäisiä kartoituksia, eli eri puolilla tehdään kaikenlaisia kartoituksia, suunnitelmia, niin meillä on tarkoituksena, että kompassi on käytössä koko kaupungilla ja kaikilla myös palvelutuottajilla, joilta kaupunki ostaa palveluja. Ja tämä kompassi on helposti vertailtavissa oleva eri kyselykertojen välillä, niin sen numeroarvojen takia. Sitten mietitään, että laitetaanko siihen kotokompassiin tämä palvelukytkennän ulottuvuus, että ainakin tekninen valmius laitetaan todennäköisesti. Sitten avoimia kysymyksiä on, että miten saada tämä kompassi tämän perustyön kannalta käyttökelpoiseksi ja työntekijöille sopivaksi menetelmäksi. Eli koska tämä on vasta alkuvaiheessa, niin nämä on näitä meidän ensimmäisiä kysymyksiä, mitä me sitten työpajoissa mietitään ja rakennetaan sitä työpajaa näiden kysymystenkin pohjalta. Ja miten kompassi nivoutuu kotoutumiseen ja miten yleisen toimintakyvyn arviointimenetelmäksi. Tämä Paavo-pilotti, joka tuossa mainitaan, niin on tämmöisille pudokkaille ja sellaisille, jotka ei ole kotoutumiskoulutuksessa pärjänneet syystä tai toisesta, niin heille järjestetään tämmöistä räätälöityä kotoutumiskoulutusta sitten kaupungin kautta. Ja siellä on esimerkiksi kotiäitejä ja luku- ja kirjoitustaidottomia, jotka ei pysty olemaan sitten tavallisessa opetuksessa tai näissä kotoutumisen muissa koulutuksissa. Ja sitten mietinnässä kanssa on, että miten sitä voisi kehittää tämän kotoutumisen seurannan mittariksi. Ja voisiko tällä kompassilla mitata kotoutumisen vaikuttavuutta, ja jos on, niin miten, niin nämä on näitä kysymyksiä, joihin on tarkoitus pyrkiä vastaamaan. Sitten mielen hyvinvointiin vielä
niin nämä on yksi yhtenä, niin, koska siellä on näitä useita eri kokonaisuuksia, niin tähän mielen hyvinvointiin liittyen, niin tämä kysymys on, että mitkä olisi hyviä mielen hyvinvointiin liittyviä kysymyksiä, joita Kompassilla voidaan kartoittaa, kun tavoitteena on hyvä palveluohjaus, niin tarkoitus on käyttää tosiaan tätä työpajatyöskentelyä keinona tämän kehittämiseen ja sitten myös itse asiassa tätä palomakyselylomakkeita, mitä täällä on otettu, niin mietitään, että olisiko siellä jotain sellaisia niin kuin keskeisiä kysymyksiä, joita sinne voisi ottaa jotenkin sellaisena tai muokattuna sitten. Ja sitten Helsingin kaupungilla on seurantajärjestelmä kehitteillä kotoutumisen osalta, niin tutustutaan sitten siihen ja mietitään, että kun tarkoitus ei ole se, että tehtäisiin valtakunnassa niin kuin kauhean paljon samanlaisia asioita päällekkäin, niin mietitään, että mikä on se lisäarvo kummallakin sitten. Juu. Kiitoksia.